No niin, se Oltti tuo tässä taas terve ja alkaa pikkuhiljaa olemaan tää grillimaisterin kesä ohi ja syksy meinaa tulla tuot kovaa vauhtia, mutta vielä on testailtava ja vielä maisteltava ja tällä kertaa on tällainen arki-iltapäivän testissä Ylämummo. Siitä löytyy jälleen kerran jääkiekko maajoukkueen vaakuna. Se nostattaa aina tätä kansallistunnetta ehdottomasti. Ylämummo nimenä jälleen kerran todella hupaisa ja erittäin mukava. Makunahan tässä on mustapippuri ja pekoni, joka kuulostaa kyllä erittäin hyvältä. Ja kuten näkyy, niin tässä pitäisi olla aika paljon tätä mustapippuria. Toivotaan, että se kanssa maistuu tässä kunnolla. Toinen asia, missä kiinnittyy huomiota tässä ulkonäössä on se, että yleensähän nämä grillimaisterin makkarat on sellaisia vähän kuin suomalaisen miehen peeniksiä. Eli ne on sellaisia lyhkäisiä ja paksuja. Mutta tällä kertaa nämä ylämummot on näkään tällaisia vähän mannermaista mallia, eli tällaisia mukavan pitkiä ja sovakoita. Vähän niin kuin meikäläinenkin. Ei kai siinä. Nyt on ollut uunissa ainakin sopivan kauan saanut vähän väriä tuossa pintaa ja meillä on tässä niin sanottu ateria kyllä meikäläisen makuun, että siinä on parit makkarat, kyytipoikana sinappia ja ruokajuomana nyt näin arki-iltapäivänä. Ei mitään kaljaa, vaan saskiaa. Se on niinku todellakin raikasta ja ravitsevaa. Mut joo, ei kai siinä. Löräytetään tosta pikku sinappikasat tohon reunalle. Siellä näkyy taustalla on laskuja, jos jonkinlaista. Ei muuta kuin laittakaa vaan lahjoituksia tulemaan, niin saadaan sähkölaskut maksettua. Muuten on vähän vaikea testailla. Noin, sieltä tulee sinappikasat, pikku hetki vielä. Leikataan tosta pikku biitti, ai et. Tuoksu on makkaramainen. Ehkä tosta vähän tuoksuu se pekoni. Katsotaan. Mm. Kyllä pippuri maistuu. Joo. Nyt vaikuttaa kyllä erittäin hyvältä. Otetaan vielä tossa ihan au naturel pala ilman sinappia. Kyllä, nyt on ihan mukavasti tätä ominaismakua tässä, että pekonia, mä tunnen pikkasen sen pekonin siellä takana. Se on vähän niin kuin siellä kuurupiilossa, että vähän heiluttelee sieltä ujosti, mutta ei tule mitenkään hirveän rohkeasti esiin. Mutta kyllä sieltä pientä sellaista pekonin vivahdetta tosiaan tuolla kitalaissa tuntuu samalla kun makkara menee alaspäin. Mutta ennen kaikkea tässä on tämä dominoima maku, on kyllä tämä mustapippuri. Ja se on ihan hyvä juttu, koska itse kyllä tykkään mustapippurista ja toivoinkin, että olisi ihan reippaasti sitä ja kyllä sitä on. Kyllä sitä on. Että kyllä tää on hyvää makkaraa. Ja tosiaan nämä oli näitä 4 pakkauksia, eli tässä kyllä riittää syötävää ja hinta oli 1,79 €, joten tää oli kyllä hyvä ostos. Ja erittäin mukava ja terveellinen iltapäivän ateria tässä tällainen pikku lounas. Ja joo, kyllä tää oli Grillimasterin makkaroista yksi parhaimpia mun mielestä tähän mennessä. Ja annetaan tällä ihan rohkeasti 4/5. Tää oli hyvä. Täytti odotukset ja mukava tällainen pippurin pikantti maku siellä ja ei kai siinä. Tosiaan kuten sanoin, niin alkaa pikkuhiljaa Grillimaisterin kesä ole ohi. Se ei tietenkään tarkoita sitä, etteikö jatkettaisi testailua. Totta kai ja uusia tuotteitahan tulee koko ajan. Oli ne sitten Grillimaisteria tai ei. Voi olla, että tässä lähipäivänä kyllä tehdään tuollainen pikku grillikauden yhteenveto. Eli katsellaan vähän, että mitä tässä on tullut maisteltua ja katsellaan mistä on tykätty ja sitten katsellaan kanssa, jos on ollut jotain sellaisia pieniä pettymyksiä. Eli tosiaan sellainen niin kuin yhteenveto, tällainen niin kuin kerrankin analyyttinen video, että ei pelkästään mitään maistelua, vaan ihan tällaista tiukkaa syväanalyysiä. Että sellaista voisi tässä puuhailla jossain vaiheessa. Mutta ei kai siinä. Meikäläinen nyt vetelee tässä tämän lounaan ja sen jälkeen voisikin ottaa pikku tirsat ja sen jälkeen kun ollaan tirsoilta herätty, niin
Sitten onkin taas sellainen nälkä, että voi vetästä nämä pari muuta makkaraa tästä näin. Mutta tosiaan, ylämummo oli hyvää. 4/5 ylämummolle. Ja ei kai siinä. Jatketaan testailla.